Mistä pakkanen tulee? Olipa kerran pieni poika nimeltä Oskari, joka rakasti talvea. Hän vietti tuntikausia ulkona tehden lumiukkoja, luistellen jäällä ja pyydystäen lumihiutaleita kielellään. Mutta eräänä päivänä, kun hän veti paksua kaulahuivia kaulaansa ja katsoi ikkunasta ulos, hän alkoi pohtia pakkaskeliä. Äiti, Oskari kysyi, mistä pakkanen oikein tulee? Miksi ulkona on niin kylmä? Äiti hymyili ja taputti Oskaria päähän. No, se onkin mielenkiintoinen tarina. Oletko valmis kuulemaan satuversion? Oskari nyökkäsi innoissaan ja kääriytyi lämpimään vilttiin. Äiti aloitti kertomuksensa. Kauan sitten taivaalla pilvien yllä asui pieni jäähaltija nimeltä Pakkaspoika. Hän oli kirkkaiden tähtien ystävä ja rakasti kimaltelevia jääkiteitä, joita hän osasi taikoa sormistaan. Pakkaspoika asui lumisessa linnassa, jonka seinät olivat niin kirkkaita, että ne hohtivat kuin timantit. Eräänä päivänä Pakkaspoika huomasi, että maailmassa alhaalla ihmiset eivät olleet nähneet lunta tai pakkasta pitkään aikaan. Talvi oli jäänyt laiskottelemaan ja maa oli vain harmaa ja mutainen. Tämä ei voi jatkua, Pakkaspoika päätti. On aika tuoda talven taika takaisin. Pakkaspoika kutsui ystävänsä Talvituulen luokseen. Talvituuli oli iso ja voimakas ja sen siivillä lentelivät lumihiutaleet ja kylmä ilma. Voisitko auttaa minua? Pakkaspoika kysyi. Haluan lähettää pakkasen maailmaan, mutta tarvitsen sinua levittämään sen. Tietenkin, ystäväni, Talvituuli vastasi ja puhalsi kevyesti. Pakkaspoika nauroi ja heilautti käsiään. Hän taikoi pienen jääpölyn, joka levisi Talvituulen siipien mukana. Kun Talvituuli liiteli maan yli, se toi mukanaan hyisen ilman. Pakkaspoika seurasi perässä ja taikoi ikkunoihin kauniita jääkukkia, jotka näyttivät pieniltä satumetsiltä. Hän koristeli puut kuuralla niin, että ne hohtivat kuin hopeiset kruunut. Ihmiset alhaalla huomasivat kylmän saapuneen ja vetivät ylleen lämpimiä takkeja ja lapasia. Oskari, joka istui juuri satuhetkessä äitinsä kanssa, kuvitteli itsensä noiden ihmisten joukkoon. Mutta äiti, eikö Pakkaspoika ollut ollenkaan väsynyt, kun hän teki kaiken tämän työn? Oskari keskeytti. Hyvä kysymys, kultaseni, äiti vastasi ja jatkoi tarinaa. Pakkaspoika oli tosiaan hyvin väsynyt taikojensa jälkeen. Niinpä hän päätti pitää tauon ja istahti kuun valaisemalle lumipeitteelle. Silloin hän huomasi, että hänen työstään syntyi pieni, mutta tärkeä oppi. Pakkanen ei ole vain kylmää ilmaa, vaan osa talven kauneutta ja leikkiä. Kun Pakkaspoika lopulta palasi lumilinnaansa, hän tiesi tehneensä hyvän työn. Talvi oli tullut takaisin ja maa sai ansaitsemansa lepoajan. Lumiukot
Lasten iloiset naurut ja kauniit jääkukat kertoivat hänelle, että pakkanen oli tarpeellinen. Äiti lopetti tarinan ja katsoi Oskaria hymyillen. Ja niin, Oskari, pakkanen syntyy pakkaspojan taijoista ja talvituulen tuulista. He tekevät yhdessä talvesta taian omaisen. Oskari nyökkäsi ja veti viltin tiukemmin ympärilleen. Hän hymyili ajatellessaan pakkaspoikaa koristamassa ikkunoita jääkukilla ja huusi, äiti, kun pakkanen tulee taas, haluan tehdä suurimman lumiukon, jotta pakkaspoika näkee sen. Se kuulostaa hyvältä suunnitelmalta, äiti sanoi. Ja kun pakkanen taas paukkui seuraavana aamuna, Oskari oli ulkona täynnä intoa ja valmis leikkimään pakkaspojan talven taian kanssa. Sen pituinen se.